No niin, moro kaikki, mä kuvaan tänään Akari.iota. Eli tänään meillä olisi vuorossa siis pelataan vaan tässä näin pari kertaa tästä näin. Mut tässä on muuta, mä sain nyt kuvajutut toimimaan, eli nyt tulee kunnon videoita sitten. Muistakaa tilata myös kanavakin. Eli lähdetään pelaa, pistetään vaikka nimeksi joku. Otetaan skin. Ovnet, otetaan täältä tää Venus. Sitten kirjataan. Live-video, mutta tähän mä oon YouTube enää, niin. Eli kuvaa kännykällä esiin. En oo mikään hyvä tässä. Ei oikein tiedä mitään muutakaan kuvapeliä, mut muistakaa sanoa. Muistakaa kommentteihin, että siis mistä pelistä ja mitä. Tää voi jossain vaiheessa aina lagittaa tälleen pahasti. Tulee joku 10 minuutin video. Joo, eli oikeesti tää voi lagittaa. Mut jatkossa tulee sellaisia videoita. Nää ei lagi. Nettiin varmaan. Voi tulla MV3:stakin. Videot. Teillä Pleikka 3:lla. Kun ei sitä mulle saa. Kun saa Xboxille, mutta mulla ei oo. No voi vitsi. Eli oikeesti mä en oo hyvässä pelissä. Eli siitä ei tarvitse sanoa kommenteissa. Jakakaa muillekin tää video ja tää kanava. Oikeesti. Tulee toinenkin video tänään. Koska tää voi tulla jopa 3:skin. Okei, nyt tää kyllä lakitti pahasti. Pääsee kerran hyväksi isoksi. Koneessa syötiin. Siinä näkyy, tuossa alalla näkyy sitten se, että mistä paikasta mä kuvaan tätä videoa. Okei, joo. Mainosta tuli. Tyhmiä, missä tulee mainoksia. Hei muuten, voitte tulla invaa CS. Mun nimi on Steamis Konkari. Tulkaa invaa sinne. Voitte tulla pelaa CS. Eli ehkä seuraavasta kuolemasta vois vaan lopettaakin jo. Tää ei oo, siis mä en ole. Ai vitsi, no vielä kerran. Pistetään pois tää Venus. Sitten laitetaan. Tää olisi hyvä. Voisiko hyvä joku, niin, football. Football in game. Tilatkaa myös sellainen kanava kuin Dokehdistu. Se on ihan jees. Sinnekin se tekee samalla paikalla videossa yksi mun kaveri. Sekin aloitti vasta. Oliko se eilen? En mä muista. Eilen tai toissapäivänä. Eilen se oli kyllä. Joo. Tää video oli tällainen surke, mutta mä taidan lopetella tähän. Muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida. Ei kaikkea tehdä, mutta. Ja muistakaa mennä tilaa tosta, laita linkki, eli menkää tilaa sellainen kanava kuin Doke 5000. Siinä on väli siinä Dokella luona. No, mä pistän vielä linkin sinne mun Steam-paikkaan, eli se olisi tältä erää. Moi moi!